Autoklavointia varten steriloitavien pullojen tai astioiden tilavuudesta täytetään maksimissaan noin 70%. Pullojen korkit kierretään kiinni löyhästi lukuun ottamatta kemiallisia analyysinestepulloja, joiden korkit suljetaan tiiviisti, ettei reagenssit vahingoita autoklaavia tai haihtuisi pullosta. Pullojen korkit peitetään kaksinkertaisella alumiinifoliolla ja lisätään astiaan pieni pala sterilointiteippiä. Nesteiden, agarien ja nestejätteiden steriloinnissa käytetään referenssinä sterilointierän suurimman tilavuuden mukaista vesimäärää korkittomassa reagenssipullossa tai koeputkessa. Referenssinä käytetään ionivaihdettua vettä. Nesteiden ja nestenäytteiden steriloinnissa autoklaavissa käytetään siihen tarkoitettua jäteastiaa, joka asetetaan autoklaavin kammion aluslevyn päälle. Astiat pakataan autoklaaviin ja lämpötila-anturi asetetaan referenssiastiaan. Kun autoklaavi on pakattu, kansi suljetaan ja valitaan tuotteille soveltuva sterilointiohjelma. Tyhjät koeputket steriloidaan alumiinisella jousikorkilla suljettuna autoklaavin kestävässä koeputkitelineessä, johon lisätään pieni pala sterilointiteippiä. Pipetin kärjet steriloidaan kärkilaatikossa, johon lisätään pieni pala sterilointiteippiä. Tarvikkeet pakataan metallikoreihin ja korit asetetaan päällekkäin autoklaavin kammion aluslevyn päälle. Kun autoklaavi on pakattu, kansi suljetaan ja valitaan tuotteille soveltuva sterilointiohjelma. Steriloitava kiinteä jäte kerätään jätepusseihin, joka suljetaan löyhästi teipillä. Agarmaljat lasketaan kiinteäksi jätteeksi. Kiinteiden jätteiden steriloinnissa autoklaavissa käytetään siihen tarkoitettua jäteastiaa, joka asetetaan autoklaavin kammion aluslevyn päälle. Kun jätepussit on pakattu autoklaaviin, kansi suljetaan ja valitaan tuotteelle soveltuva sterilointiohjelma.